hirsippuun portailla ja miten kuusi on katkennut. Ja sitten seurasi työvelille esimerkiksi rangaistuksia ja muuta. Heti siirryttämällä, olipa se mikä tahansa se rangaistus, niin tämä pitäisi vapauttaa tai tuomittu. No sitä auktoriteetit toisaalta painosti pyöveliä jatkamaan. Ja siitä syntyi just tämä kostomentaliteetti, että silloin jos sitten pyöveli epäonnistuttuaan vaan itsepäisesti jatkoi tätä seremoniaa ja saattoi sen loppuun, niin sen jälkeen oli sitten se vuorossa todella niin kuin auktoriteettien tai kansanrangaistus. Se saattoi useinkin päätyä tosi kohtalokkaasti pyövelin kannalta. Erittäin usein sattui erilaisia asioita, jotka välttämättä eivät ole ihan siis pyövelistä itsestäänkään kiinni. Että saattoi tulla kerta kaikkiaan käsikähmä tuomitun kanssa tai jos nyt hirttoköysi katkea tai parru ennestään laho, monenlaisia asioita, rovio palaa huonosti. Jotenkin siinä oli se semmoinen jumalallisen merkin piirre tavallaan näissä epäonnistumisissa, niin oliko kömpelöpyöveli vai oliko Jumala, puuttuiko asiaan. Ja ihan sitten hagiografiassa ja muutenkin niin on olemassa tämä hirsipuuihmeiden teema, mikä oli hyvin suosittu, että niissähän usein näytetään, tai ideana oli se, että itse asiassa pyhimys oli läsnä siellä ja puuttui asioiden kulkuun ja esti esimerkiksi hirttymisen tai sai aikaiseksi sen hirttokoiden katkeamisen, että siinä oli tämmöisiä yliluonnollisia. Pyövelit itse ajattelivat omasta ammatista. Valitettavasti meillä ei ole juurikaan pääsyä siihen pyöveliä, koska ei ole olemassa tällaisia lähteitä, mitä pyövelit olisivat itse tuottaneet. On selvää, että oli kyse tällaisesta ryhmästä, joka kuului yhteiskunnan alakastiin, että he ei välttämättä olleet edes kirjoitus- ja lukutaitoisia. Välttämättä pyöveleen nopeasti koulutusta he rupesivat hankkimaan myöhemmin. Uuden alun puolella on jo olemassa, muistaakseni Saksasta on olemassa. En ole itse sitä lukenut, että pitäisi ihan perehtyä siihen. Ja sitten vielä on nämä kuuluisat Sansonit, ranskalaiset parisilaiset pyövelit, heitä on päivät. Mutta kesken loppu on siitä erittäin ongelmallinen ajanjakso, että päästä pyövelin pään sisälle, miten he kokivat sen tehtävänsä. Täytyy tyytyä vain tällaisiin niin kuin spekulaatioihin tästä aiheesta. Miltä tällainen pyöveli näytti, kun olet tutkinut tätä aihetta, niin olet käyttänyt materiaalina näistä kuvista iskeän ihmisten joukosta, että kuka on se, joka heiluttaa miekkaa, kuka on pyöveli? No siis sitä ei tietysti voida tietää, miltä oikeasti pyövelit näyttivät, koska kukaan ei todellakaan tehnyt muotokuvia pyöveleistä. Et mitä näissä kuvissa nähdään, niin keskiään ihmisten mielikuvia käsityksiä siitä, että minkälainen pyövelin ulkonäkö voisi olla, mutta todella ei pidä luulla, että se olisi mitään tekemistä, varsinkaan fyysisillä piirteillä, niin välttämättä näiden oikeiden historiallisten henkilöiden kanssa. Asukin on sitten sen verran ongelmallinen, että osassa kuvista voidaan nähdä pyövelin tämä tyypillinen ammattiasu, jollaista pyövelit kaikki ovat joutuneet käyttämään. Yleensä kyseessä oli tällainen kaksivärinen asu. Se oli tämmöinen tyypillinen marginaaliryhmien tunnus. Siinä ei ollut mitään pysyviä värejä, se saattoi olla vaikka punakeltainen tai ihan väri voi vaihdella, mutta se kaksivärisyys oli se tunnusmerkki siitä, että kyseessä on häpeällisen ammatin. Ja oli muitakin ryhmiä, prostituoidit, juutalaiset, kaikenlaisia, jotka joutuivat kantamaan tämän tyyppisiä asuja. Pyöveli saattoi olla jotakin erityismerkkejä, eli kesken lopussa niin hihamerkkejä tai selkäänämerkkejä, joissa saattoi olla tämmöinen esimerkiksi heikkaapit olevat asiat, sitten tyypillistä vakituista päähän, että näin ei seudulla toisella. Ehkä pitäisi sanoa myös se, että nämä huput, mitä ne on antanut koko ajan, niin törmää niihin vaikka sitten elokuvissa ja sarjakuvissa ja ties missä, niin ainoa paikka, missä mä tiedän ihan varmasti, että on ollut visimarillisia. Myös kesken Italia, mutta siellä oli tämmöinen vähän erikoinen järjestely, kun heillä oli näitä